Täällä me ollaan, vaikka kukaan ei pyytänyt. 2 jätkää tekemässä podcastia. Mutta tää piti tehdä. Tää on mediahistoria-spesiaali. Tää käsittelee podcasteja, podcastin historiaa, mitä se on nykyään. Ja tää on podcasti podcasteista. Tervetuloa. Kaikki lähti liikkeelle radiosta, jossa ensimmäisen kerran mikrofonien avulla äijät jutteli toisilleen ja lähetti sitä maailmalle. Siitä pikakelataan noin 100 vuotta eteenpäin, ja oikeastaan semmoisena kuriositeettina voi niin kuin podcastin esi-isänä ehkä mainita tommosen neuvostoliittolaisen radioaseman kuunnelma-ohjelma podcastin, jota levitettiin C-kaseteilla ja Kela-nauhoilla sitten, eli The Illusion of Independent Radio, joka silloin neuvostomaailman aikaan tässä valtion hyvin voimakkaasti sensuroimassa ympäristössä tosiaan levitettiin kädestä käteen metodeilla. Ja siitä sitten, kun kelataan muutama vuosi eteenpäin, mentiin internetradioiden maailmaan, missä on kaikenlaista villiä tapahtui, tämmöisiä piraattiradioita, tämmöisiä keskusteluohjelmiakin alkoi pikkuhiljaa olemaan enemmän. Mutta sitten mistä niinku päästään varsinaiseen podcastaamiseen ja alettiin puhumaan ylipäätään podcasteista, mitkä oli niinku audiomuotoisia blogipostauksia 2000-luvun alussa, 2003-2004. RSS-feedien avulla levitettiin. iTunes oli iso alusta, millä levittää kansia. MP3-soittimet kun yleistyi, niin niitä saatiin ladattua sitten käyttäjien laitteisiin ja sitä kautta ne alkoi leviää isommin. Joo, toi iTunes näytteli isoa roolia siinä Apple-podcasteina nykyään tunnettu toi, mihin nämä niin kuin iTunesissa aikanaan laitettiin. Siellä oli tämä podcastien tilaamismahdollisuus alun perin, että siellä Steve Jobs laittoi heti niin kuin isot kortit pöytään ja siellä oli mahdollista tilata noin 3000 podcastia heti siinä niin kuin saman tien, kun se tuli iTunesiin ekan kerran toi niin kuin keksintö. Ja siitä sitten täytyy taas pikakelata muutama vuosi eteenpäin, että päästään tähän niin kuin nykyhetkeen, miten me podcastit nykyään ymmärretään. Eli äänitettyjä keskusteluohjelmia suoratoistopalveluissa tai muissa internetpalveluissa. Pakko tähän väliin päästä tiputtaa noppitietona podcast-termin etymologia. No mistä tulee sana podcast? Kiva, kun kysyit, Ville. se tulee tietenkin iPod ja broadcasting on yhdistetty. Siitä tulee termi aika nokkelasti keksitty. En olisi itse keksinyt. Niin, iTunes tosiaan oli tosi merkittävässä roolissa tässä, niin kun podcastin käyntiin kaikki nämä ohjelmat, niin oliko näin, että päivä tämän iTunes-podcastien niin kuin launchaamisen jälkeen, niin siellä oli yli 1 miljoona käyttäjää sillä palvelulla. Et jengi oli hereillä, kun launchattiin jotain uutta. Ja tämä hurja kasvu on niin kuin media-alalla yksi suurimpia ilmiöitä näin niin kuin modernina aikana. Miten 2016, oliko meillä yli 2 miljardia niin kuin podcastin kuuntelijaa kuukausittain. Sekin on jo aika iso lukema. Et ei ole ehkä niin kuin mikään muu tällainen mediatuote noin vikkelään kasvanut kuin podcastit. TikTok ehkä tulee mieleen. Et mikään muu ei varmaan yllä tommoseen niin kuin kasvuvauhtiin, mitä ylipäätään mediakentässä on ollut. Et eihän TikTokkaan mitään uutta keksinyt, mutta ehkä niin kuin alustana ollut niin, semmoinen vastaava kasvuvauhti. Kyllä, ja tosiaan tämä halpa tuotanto on tämä niinku yksi syy tälle, miksi tämä on kasvanut näin nopeasti. Eli ei tarvita kuin pari mikkiä ja ehkä tietokone ja joku ohjelma sitten, millä parsitaan tämä kasaan tämä koko homma. Ja se mahdollistaa sitten niinku suurelle yleisölle podcastien tekemisen ja myös se, että kun on laajasti aiheita ja
ympäri maailman eri tyyppejä, jotka tekee eri aiheista podcasteja, niin sitten se yleisökin on samalla niin kuin laajempi, että löytyy ihan niin kuin uusia yleisöjä asioille, millä ei aikaisemmin ole ollut mitään erityisiä ohjelmia tai mitään, on ehkä ollut joku lehtitilaus niin kuin ennen sitä jollekin marginaaliselle asialle, mikä sua kiinnostaa, niin nyt sitten kaikkien on mahdollista kuluttaa podcasteja nykyään. Ja missä tahansa myös, koska suurimmalla osalla on joku mobiililaite tai tietokone kotona sitten, millä voi kuunnella näitä. Kyllä, jo siis striimaus ylipäätään, niin sehän räjäytti, tai oli yksi semmoinen iso kasvupiikki myöskin, että ei tarvi enää ladata sitä podcastia sinne iPodiin tai muuhun Creative MP3-soittimeen ja kuunnella sitten sitä yhteen pötköön, vaan voi lennosta sitten striimata niitä ihan ristiin rastiin. Kyllä, ja sitten myös tämän kehityksen mukana niin on tullut tämä viihteellisyys ja tarinankerronnan eri muodot informaation levittämiseen. Tämä podcastit on alustana semmoinen, että tännehän voi kertoa vaikka satuja tai lukea uutisia, ihan mitä vaan, ja luovuus on siinäkin vaan rajana, että aikaisemmin on ollut, mekin ollaan varmaan kaikki kuunneltu jotain satukirjakasetteja ja sun muuta, niin se ei ole vielä ehkä niin kuin podcastimaailmassa niin yleistä, mutta siis se varmaan tulevaisuudessa tulee olemaan niin kuin entistä laajempi skaala kaikkea sisältöä, mitä niin kuin, ei pelkästään keskusteluohjelmia, vaan enemmän kuunnelmia ja mitä ikinä ihmiset vaan keksii tehdä. Niin, ja ennen kuin mennään sinne tulevaisuuteen ehkä enempää vielä kiinni, niin pakko ehkä nostaa yksi aika kontroversiaali nimi, mutta toi Kalju Setä tuolta Jenkeistä, joka... Hänkin kertoo satuja. Siellä, niin, ja vieraansa kertoo satuja. Siellä se pyörii. Joe Rogan, varmaan maailman suurin podcastaja, ainakin maailman palkatuin podcastaja. No ei ole fakta tsekattu nyt, että tietenkään niin kuin podcasteissa on tapana heittää ihan hatusta juttuja, mutta kyllä mä sanoisin, että maailman isoin. Niin, ainakin sen perusteella, mitä julkisuudessa on tietoa siitä palkkakuitista, minkä Joe on saanut tästä höpöttelyohjelmastaan. Hänet on tunnettu pelkokertoimen juontajana, koomikkona ennen sitä, vapaa-ottelukommentaattorina, ja nyt sitten viimeisimpänä hän juontaa omaa podcastia The Joe Rogan Experience. Löytyy videon kanssa YouTubesta ja videon kanssa Spotifysta. Ja Spotify on iso merkityksellinen tekijä tuossa Joe Roganin nousussa. Ne solmi aika mehukkaan diilin tuossa 2020, eksklusiivinen diili, jossa 3 vuotta Joe Rogan teki sitä ohjelmaa Spotifyhin, ja mitä sille laitettiin hinnaksi? Se taisi olla 200 miljoonaa. Eihän se on yksityinen diili, niin ei varmoja lukuja ole, mutta huhujen mukaan 200 miljoonaa. Jotain sitä luokkaa, että kyllä sitä kannattaa ehkä yrittää tätä niin kuin mikin ääressä höpöttelyä sitten, jos sitä noin isoja rahoja on mahdollista saada. Mutta kontroversiaali hahmo nimenomaan, koska siis jengi on ehkä enemmän tottunut tommosiin niin kuin TV- ja radiohaastatteluihin historiassa aikaisemmin, mutta sitten tämä podcast-haastattelu on sillä lailla erilainen, että varsinkin tämä Rogan niin usein asettaa tämmöisen tilan, että vierailla on semmoinen niin kuin mukava ja avoin ilmapiiri kertoo asioista, ja sit myöskin siinä haastattelutyylissä on se, että hän ei kauheasti niin kuin haasta tai kyseenalaista niitä juttuja, mitä nämä vieraat kertoo, joka sitten mahdollistaa sen, että siellä saattaa mölöttää asioita, joita ei todellakaan kertoisi missään muussa haastattelussa. Niin, perinteisissä medioissa yleensä näitä haastatteluita tekee koulutetut journalistit, jotka on koulutettu haastaan vieraita ja tekee taustatutkimusta, ja Joe Roganin tyylihän on lähinnä sellainen, että niin kuin tuossa taustalla näkyy, niin käytetään päihteitä ja jauhetaan paskaa, että siinä sitten tulee kaikenlaista vieraiden suusta. Joo, ja ne vieraat, siellä on paljon ollut tämmöistä jengiä, jotka ei ole niin kuin päässyt ääneen missään muussa perinteisemmässä mediassa. Et siellä on kaiken näköistä salaliittoteoreetikkoa ja muuta hahmoa, jotka sitten saa sitten sen platformin tässä ohjelmassa jauhaa näitä juttujaan. Ja myös ehkä vähän vaarallista sen suhteen toi podcast-haastattelut, että
jotkut ihmiset ehkä suhtautuu siihen tämmöisen niin kuin oikeana mediana, mistä auktoriteettina. Mistä tulee niin kuin rehellistä infoa ja tietoa. Että se on sillä lailla vaarallista, että jengi tosiaan ottaa ne asiat silleen totena, kaikki mitä tuolla puhutaan, ja ehkä tämmöinen henkilöpalvonta sitten, mitä Joe Roganin ympärillä on, niin edesauttaa tätä myös, että hän sitten saa sitten vahvempaa jalansijaa ja seuraajat sitten kertoo eteenpäin näitä juttuja sitten totena, että hei, kuulitko, Joe Rogan puhui tästä aiheesta ja ootko miettinyt, että... Jos ei anneta tämän Amerikan Jonin nyt varastaa tätä ruutuaikaa meidänkään jutusta nyt tän enempää, niin ehkä kotimaassa sitten isoimpina, tai ainakin pioneerina alalla on ollut Renne Korppila, eikö näin ole? Joo, vanha Energyn aamupoika, vahva radiomies ja mediaukkeli noin muutenkin. 2012 taisi ottaa heti jo koppia tuosta Suomessa. Silloin ei kauheasti vielä podcasteja täällä tehty. Ja hän kun on sieltä kaupalliselta puolelta, niin en nyt ole varma missä tämä oli, missä alustalla, mutta myöhemmin sitten kuitenkin on tullut näitä radiojuontajia, jotka on sitten lähtenyt podcast-maailmaan ja ne on heti ollut jonkun maksumuurin takana Suplassa ja mitä ikinä muita palveluita onkaan sitten, mistä joutuu ihan niin kuin maksamaan jotain kuukausimaksua, että niitä pääsee kuuntelemaan. Että podcastit on siirtynyt tähän kaupallisuuteen ihan Suomessakin jo vuosia sitten. Ja sitten näiden maksumuurien lisäksi niin toinen keino näiden podcastin tekijöiden saada rahaa työstään on kaikenlaiset kaupalliset yhteistyöt, jota sitten alkanut enenevissä määrin tässä oikeastaan 2020-luvulla yleistyyn, että kaiken maailman kissahiekkaa ja ihan mitä vaan mainostetaan jo niin kuin ihan missä vaan täällä podcast-kentälläkin. Kyllä, ja podcastit on ylipäätään on myös yleistynyt silleen, että tyypit, jotka tekee jotain ihan muuta mediaa, yritykset, no tubettajat nyt niin kuin siinä kärjessä, niin on ottanut tämän podcastin niin kuin semmoiseksi sivujutuksi sitten, että pääsee kurkistamaan vähän tarkemmin jonkun kenen tahansa julkisuuden henkilön niin kuin duunin verhojen taakse. Ja nämä tubettajien podcastit, koska niillä on jo valmiiksi suuri yleisö, niin sitten myös menestyy saman tien, että siellä Spotifyn top-listoillakin siellä, kun menet selaamaan, niin siellä suositellaan aika paljon näitä tubettajien juttuja, ja siellä on Droni Back ja Veronika Verho ja ihan just Imus ja ketä kaikkea siellä nyt onkaan. Kaikilla on nykyään podcasti. Kyllä, ja siellä on niin taustalla pyörii Björn Wahlroos sijoituskästissä, joka herätti aika isoa pahennustakin tuossa, niin nämä kaiken maailman YouTube Shortsit ja TikTokit ja Instagram Reelsit on sit tosi suosittuja myös podcastajien alustana markkinointiin sit siihen varsinaiseen tuotokseen, eli tehdään näitä tämmöisiä tekstitettyjä raflaavia klippejä, jotka usein vielä jollain tekoälysoftalla ei tarvitse edes klippailla, vaan tehdään tommosia taustalla näkyviä klippejä, sit, millä saadaan katsojia ja kuuntelijoita lisää siihen omaan varsinaiseen ohjelmaan. Ja näiden tarkoitushan on lähinnä herättää pahennusta ja ihmetystä, ja sitten mennään kattoo sitä. Ja ei se oikeasti välttämättä sanonutkaan noin, vaan se on kontekstista irrotettua kamaa sitten ja leikelty niin ja näin. Kyllä, mutta jopa Suomessa nuoret tyypit on lähtenyt tekemään podcastia sijoittamisesta ja taloudesta, ja se kiinnostaa ihmisiä, että sulla voi olla joku oma juttu, mikä sitten podcastin kautta saattaa menestyä ihan tolleen niin kuin, toki kovan työn tuloksena, mutta niitä aiheita voi olla ihan niin kuin loputtomasti, mistä sä voit tehdä sitä ohjelmaa, ja jos vaan niin kuin pyörität sitä niin kuin yritystä, niin se saattaa menestyä, just niin kuin tämä esimerkki täällä. Tuossa pikkusen ehkä jo sivuttiin sitä tulevaisuutta, johon ehkä on hyvä niin kuin alkaa lopettelemaan tätä meidän jaksoa, niin sulla oli, Ville, jotain kovia näkemyksiä tekoälystä ja podcastien tulevaisuudesta. No se on ehkä pakko mainita tämmöisenä aikana, ja media-alalla kun ollaan, niin paljon on puhetta tästä tekoälystä, mutta tämä on ihan mielenkiintoinen kulma siis nimenomaan, kun nyt on nähty YouTubessa jo tekoälyn
käyttöön siinä mielessä, että otetaan joku vaikka kuollut henkilö, edesmennyt presidentti esimerkiksi, ja kirjoitetaan hänelle ihan niin kuin uusi käsikirjoitus, mitä hän höpöttää, niin tässä mielessä joku saattaa tätä jo tälläkin hetkellä tehdä, mutta tulevaisuudessa varmaan enenevissä määrin tuodaan henkiin tyyppejä puhumaan mistä tahansa, kertomaan asioita. Sähän voit käsikirjoittaa niille mitä vaan, tai vaikka laittaa jonkun kuolleen tyypin lukemaan vaikka jonkun oman kirjansa esimerkiksi, tai mitä ikinä keksitkään, niin sitä odotellessa niin kuin sinä aikaisemmin sanoin, niin luovuutta kyllä tällä niin kuin alustalla pystyy käyttämään aika hyvin ja keksimään ihan uusia formaatteja ja keinoja käyttää tekoälyä tässäkin työkaluna. Ja se, että ei tarvitse välttämättä olla edes mikään niin kuin oikea hahmo, vaan sä voit laittaa jonkun vaikka tommosen tietokoneen, kehittää hänelle jonkun äänen ja laittaa se lukemaan sun podcast-käsikirjoitusta. Laittaa joku leivänpahdin juontamaan sun ohjelmaa esimerkiksi. Tässä on näitä ilmaisia vinkkejä nyt sitten. Joo. Hyvä. Eiköhän näihin ajatuksiin ole hyvä alkaa pikkuhiljaa paketoimaan tosiaan tätä meidän ensimmäistä ja ainakin toivottavasti viimeistä. Siinä oli lyhyt historia ja pieni pätkä tulevaisuutta. Kyllä. Kiitos, anteeksi näkemiin.